Näin huonoja me ollaan. Se on Haapasarjan Ristiotteesta morjesta. Ja Visuri Jousua morjesta. Tänään meillä alkaa uusi videosarja. Ja meillä on vieraana Iida Jemina. Ja videosarjan nimi on Tytötkin treenaa kovaa. Ja ollaan tultu tänne Esport Mankkaalle testaamaan, että treenaaks ne tytöt oikeesti kovaa. Elikkä mä oon Iida Jemina, niin kuin nää tässä sanoo. Ja oon hyvinvointikomppaaja ja tämmönen liikunta-alan monitoimiyrittäjä, voisi ehkä sanoa näin. Minkä verran oot blokkaillut ja mitä muuta teet niin kuin tässä hyvinvointialalla? Mä oon nyt blokannut sellaiset parisen vuotta ja siihen oikeastaan kuuluu kaikki aika, voisi sanoa näin. Mutta sit tosiaan tulee tehtyä jonkin verran valmennuksia, jonkin verran oikeastaan kaikkea tähän liikuntaan liittyvää. Niitä on hirveästi erilaisia juttuja. Kuvauksia ja treenejä. Ihan siis vaikea määritellä vaan yhtä sellaista tiettyä. Miten sulla riittää aika omiin treeneihin? Kuinka monta treeniä tulee viikossa sitten? Voit monitoimia yrittää? No mä yritän yhdistellä vähän silleen, että niistä saisi sitten jotain jutujuutta myös blogijuttuihin. Mutta mulla on pääasiassa 4 treeniä viikossa, että mulla on se, että laatukorvaa määrä. Mun motto näissä treeneissä. Minkä tyylistä treeniä tulee yleensä sitten tehtyä? Semmosta hyvin perus salitreeniä, eli raskaita liikkeitä, monitoimiliikkeitä, et ne on ne mun lempparijutut. Jalkatreeni on se suosikki. Sen jälkeen yksi kysymys, mikä on lempiruoka? Kaikista tärkein kysymys. Kaikista tärkein. Lempiruoka, mä tykkään oikeesti ihan hirveen monesta, ei oo mitään yhtä tiettyä, mutta jos mun pitää yksi valita, niin Karjalan paisto. Täydellistä. Perunoilla vai perunamuussilla? Perunoilla, totta kai. Hyvä. Ja jouluna myös. Jouluna makaronilaatikolla. Makaronilaatikolla? Se on vähän erilaisia valintoja. Tänään me tehdään semmonen metabolinen kuntopiiri, mikä on tosi rankka, vähän jopa pelottava ainakin alkuun, mutta erittäin hyvä. Sykkeet menee kattoon, sydän pomppailee. Tää on just se, mitä mä tykkään, tää erityisesti dietillä. Elikkä tää nostaa hyvin kulutusta. Bueno. Alkaako jopea jännittää? Vähän rupes kyllä jännittää, mitä tästä tulee. Katsotaan, että lahkeet vähän lepattaa. Ensimmäinen liike on selkäpurpee, tai mä kutsun tätä selkäpurpeeksi. Tässä yhdistyy normaali purpee ja sitten tehdään tollaset vedot käsipainoilla ja sitten tulee vielä hyppy. Eli tosi kokonaisvaltainen liike. Ton äskeisen liikkeen jälkeen tää liike ottaa erityisesti tohon keskikroppaan, eli se kannattaa pitää tiukkana. Sä voit oikein tuntea, kun siellä vatsoissa polttaa. Sen lisäksi tää ottaa taas jalkoihin, eli kun tossa tulee kyykky. Ja sit siinä yhdistyy vielä toi punnerrus, eli olkapäät saa hyvin kyytiä. Elikkä shoulder taps, tää polttaa tosi hyvin olkapäitä, varsinkin näiden muiden liikkeiden päälle, kuten tekee. Tässä keskikroppa taas tiukkana, ai että. Elikkä tässä liikkeessä yhdistyy kyykkyhyppy ja hauiskääntö. Elikkä tässä laitetaan nuo jalat oikein kunnolla palamaan. Tää viimeinen liike on samalla mun inhokkiliike, mutta samalla suosikkiliike, koska tää on tosi raskas tehdä ton kuntopiirin päätteeksi. Se polttaa ihanasti vatsaa, jalkoi, anna mennä, anna kaikkes, niin sit tulee hyvä. Elikkä tää treeni sisältää 5 eri liikettä, jokaista tehdään 30 sekuntia, sit pidetään 30 sekunnin tauko ja sit siirrytään seuraavaan. Elikkä yksi rundi kestää 5 minuuttia. Sit voi pitää vähän pidemmän tauon ja rundeja tehdään yhteensä 3. Katsotaan, onks noista jätkistä mihinkään. Olkapäät tulees. Eikö? Oh. Polttaa. Oh.
perseen aivan tulessa. Sitten se menee pois. Saatiin tänne Äijäkanavalle tänään vähän naiskauneutta ja erittäin tiukat treenit. Kiitoksia erittäin paljon vierailusta. Kiitos kun sain tulla, oli ihan mahtavaa. Mistä sut voisit löytää tuolla sosiaalisessa mediassa? Kuule, kaikki löytyy yhdellä nimellä Iida Jemina, eli blogi, Snapchat, Facebook, Instagram. Ja sen lisäksi nyt on alkanut pyörittää YouTube-kanava, eli se kannattaa pistää myös tilaukseen. Ehdottomasti tilaukseen, se oli käsky. Hei, eikö teillä ollut joku tämmönen? Joo. Se meni paremmin kuin meillä itsellä. Enemmän miehisyyttä oli siinä. Hei, jos tykkäsit Kristiotteen videosta, niin muista pistää kanava ihmeessä tilaukseen. Ja muista nostaa myös peukut.